Numerosta vaan teille kaikille, se on Glyffi täällä taas ja tervetuloa jälleen kerran Stone pariin. Viime episodissa me saatiin putsattu ne puut pois täältä, koska miksikäs ei. Ja saatiin rakennettu uusi juttu, kuten Item Barrel, joka voi säilyttää hyvin ison kasan tavaroita. Ja me opittiin, että täällä näitä guesteja löytyy vielä vaikka kuinka paljon, mitä me voidaan tehdä. Mulla on kommenteissa sanottu taas kerran muutama juttu, muutama hyvä vinkki, mitkä mä haluan tässäkin tuoda esille. Ja noin on esimerkiksi se, että kannattaa kuulemma nuo Tinkers-työkalut heittää maahan, koska niillä voi tehdä sellaisia custom-työkaluja kuulemma. Eli sä voit tehdä pikaaksen esimerkiksi, jonka sä voit sitten laittaa omia eri osia, jotka parantaa tai muokkaa sitä niin työkaluana jonkun verran. Ja sillä voi tehdä ilmeisesti tosi hyviä työkaluja, mutta sen opettelu taitaa vaatia vähän, vaatia vähän perehtymistä, että tietää miten hommat toimii. Sitten mulla on myös sanottu sitä, että kannattaa sulattaa noita isoja logeja. Eli siis toisaalta kannattaa näitä sulattaa tai paistaa tai mikä nyt ikinä onkaan oikea sana. Niistä kannattaa siis tehdä hiiltä. Hiiltä, koska se hiili on kuulemma todella kätevää ja todella hyvää. Sitten mulla on myös sanottu, että kannattaa tehdä näistä lankuista, niin stone slabeja. Hetkinen, ei näin, vaan tota näin. Stone slabeja, koska nämä on kuulemma parempia tällaisessa paistamisessa, sulattamisessa mitä nyt ikinä onkaan kuin pelkkä lankku, mutta näin ilmeisesti, mä en tiedä, niin yhtä hyviä, tällainen läpi ja tällainen Chargooli, mutta näitä on paljon sanotkaan, että näitä tehdä, niin tehdään sitä. Sitten mulle myös neuvottiin, että jos mä haluan mennä tuonne ylös tutkimaan asioita, eli tuonne mining dimensionaan, niin silloin kannattaa to tosiaan heittää kun tällainen mobi, niin itsestään tehdä kun mobi, mikä, mitä täällä on, ihan just sen takia, että ne muut monsterit siellä ylhäällä ei silloin varmaankaan hyökkää meidän päälle. Kuulostaa ihan hauskalta, joten ollaan vaikka zombi nytte. Okei, zombi osaa juosta. mielenkiintoista. vaikka vai onko meillä vaan niin nälkä? Katsotaan. Mä katsot, eikö tää zombi osaa juosta, vai onks meillä niin nälkä, että me ei pystytä juoksemaan? No, se selvii ihan kohta. Okei, kyllä tämä, kyllä, tää, kyllä tää zombi osaa juosta, mutta tehdään me silti itsestämme skeleton, koska tää oli hauskempi. Tässä ei ilmeisesti ole mitään muuta eroa, jos me ollaan skeletoni tai ihminen, kun kuin se, että se näyttää vähän erilaiselle tässä. Okei, mielenkiintoista. Heitän tosiaan tänne vielä vähän goblestonea, niin saadaan lisää laavaa, koska tätä ilmeisesti tarvitaan aina, aina johonkin. Joo. Me voitaisiin tosiaan käydä tuolla Mining Dimensions hakemassa vähän lisää orea, koska niille tuntuu aina, aina olevan jotain tarvetta. Ja yksi juttu vielä, yksi juttu alkuun, mitä mulle suositeltiin ja sanottiin paljon, on, että kannattaa tehdä Blast Furnace, joka, hetkinen, Hetken, eiks tässä ole blast furnacea valmiiksi? Mitä ihmettä? Joo, ehdi innostua tuolta vähän liian nopeasti. Tässä Minecraft-versiossa ei ole vielä blast furnacea, mutta tässä modeissa on. Modeissa ilmeisesti on jotain yhtä hyviä tai parempia furnaseja, mutta niiden tekeminen vaatii pientä säätämistä, niin, niin mietitään niitä sitten myöhemmin. Joo, tota. Voitaisiin nää Cobblestoneit tosiaan heittää tänne talteen, koska niitä. Näitä nyt on taas. Oho, ihan näin. Näin ei kuitenkaan pitänyt tehdä. Eli nämä voisi heittää tuonne. Miksi se nyt, onko se täynnä? Eikö ei, ei mitään, sekoiden sekoilen omia Joo, sitä inventori voisi muutenkin tyhjentää tästä romusta taas nyt vaihteeksi. Että jos mennään tuonne Mind Dimensionaan, niin me saadaan tuota kerättyäkin asioita talteen. Se on oikeasti aika tärkeää ja aika kätevää, että pystyttäisiin se tekemään. Joo, mä heitän nämä ylimääräiset rompeet nyt aika lailla tonne talteen. Näin me jätän vaan niin kuin, omasta mielestä tärkeimmät, tärkeimmät asiat, niin, niin päästään sitten eteenpäin näin. Ja voitaisiin muuten ottaa tosiaan tuota... No, tota puuta voisi ihan vähän ottaa mukaan, vaan sen takia, että tuota saadaan arkku tehtyä, jos me tarvitaan. Nyt todennäköisesti tarvitaankin arkku, niin voidaan niitä jos me siis tarvitaan lisäarkkoja tonne, niin voidaan niitä tehdä. Ja kokeillaan, toimiiko tämä oikeasti, että mennään tällaisena niin mobina, tai niin nyt me ollaan skeletoni, niin kokeillaan, toimiiko se oikeasti, että ne muut hirviöt siellä ylhäällä ei hyökkää meidän kimppuun. Mä tota otan meille mukaan täältä... Mä, <coughs> mä, otan teille, mä, otan tosiaan mukaan meille täältä tällaisen niin miekan, tästä saa tehtyä. Aha. Ei, ei näköjään muuten saakkaan. Mielenkiintoista. Vaat, Vaatiko että meillä on tota ihan näitä normaali, normaali keppejä tai tikkuja tai mitä onkaan. Kokeillaan. Mä haluaisin tosiaan toto, tehdä meille miekan, niin me voidaan toiksi oikein siellä, jos tarvii. Joo, sit saatiin, saatiin Silver Swordi. Sitten mulla on paljon niin, paljon mulla on sanottu, että kun täällä on tää Stone Blocki, mikä, siis tää, tää meidän lemmikki, niin käy sille ruokaa. Juttua siis siinä, että se vaatii ilmeisesti, että tätä voi ruokkia, niin se vaatii äh, Stoneium Ingotin, ja niitä ei tarvitse saada muuten kuin mainaamalla. Eli Joo, sille ei, voi, sille ei voi syöttää. Mä siis yritän antaa sille tällaisen Iron ingotin, niin ei kelpaa. Niin, niin tota, tuolle pitää hankkia sitä Stonium ingottia, ja niitä ilmeisesti ei saa kuin mainaamalla. Nyt niin ei meidän senkin takia pakko lähteä tonne ylös. Mutta joo, me ollaan höpisty taas aivan riittävän paljon, niin lähdetään, lähdetään eteenpäin. Huhuu! Ai niin, eikö joo, hetkinen, mä laitan. Tätäkin mulla on myös sanottu, että laita tää tortsi toiseen käteen näin, niin näkeekin ehkä jopa jopa jotain. Tosin tää on hauskaa, koska nyt ei oikeasti näy yhtään mitään. Eikö näitä, onko näitä stone? Nää näitä, sto, joo joo. No niin. Ne on noita stone torchia, mistä ei niinku käytössä mitään hyötyä, koska kuten näette, niin se ei näköjään toimi vielä tässä vaiheessa. Niitä voisi siis heittää Stone Torchia, niin niitähän voi heittää kyllä täällä niin kuin seinillä toimii, mutta se ei näköjään toimi sillä tavalla, että sä pidät niin toisessa kädessä yhtä ja ainakin sit, sitä kautta paremmin eteenpäin. Ei siis toimi niin. No niin, ja hei, täällä taas. Me ollaan vihdoin täällä vanhassa kunnan Maiden Dimensionassa. Eli koska tämä tydemi ei toimi, että me pidetään tätä Stone Torchia tälleen toisessa kädessä, niin me joudutaan menemään tällä vanhalla perinteisellä kikalla, eli heitetään vaan Torchia seinälle sitä mukaan, kun tulee. Ni niin me ollaan nyt tosiaan skeletoneina tällä hetkellä morfattu me, on, sanotaan että aika jännäs, nu ei tunnista meitä niin nimittäin meillä on miekka kädessä ja meillä on armorit päällä, mutta joo, me ollaan siis skeletoniksi morfauduttu, niin, niin katsotaan, että hyökkääkö nuo meidän päälle vai ei. Ja lähdetään mainaamaan vähän lisää oreja. Ai, ai. Oho, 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 alumiiniakin löytyy. Ei mitä seis! Mä onnistuin tippumaan takas tonne niin Stone -aria, missä me äsken tultiin. Come on, come on! No niin, ja hei, tervetuloa taas tänne takaisin. Eli näköjään me ei voida mennä tuohon, koska... Laitan muuten tortsi, koska se heittää meidät takas tonne alempaan kerrokseen, niin joudutaan nyt jättämään tonne muutama, muutama tuollainen tollanen alumiinipalanen odottamaan jotain parempaa hetkeä. Okei, ei se mitään. Kokeillaan muuten löytää takaisin sinne kaivokseen kautta, missä näitä mobeja on ihan hirveästi. mennään muuten samalla. Seurataan muuten minimappia. toi minimappi on oikeasti ihan kätevä. Seurataan minimappia, että mistä täältä löytyy näitä oreja, niin, niin saadaan jotain kivaa mainattuakin täältä joskus. No niin, hei, me löydettiin, nyt me löydettiin tänne. Mä voisin saman tien heittää tämän tortsin tähän toiseen kohtaan, eli kakoseksi, niin täällä tota, helpompi heittää alas. Light Grey Shimmering Mushroom! No niin, kiitos. Mä en tiedä, teekö me täällä mitään, mutta tervetuloa vaan. Ja Silveriä lisää! Kyllä, Silver kelpaa aina. Se on niinkö, niinkö tuossa että jos sä oot Silver rankin, niin kyllä se aina kelpaa, paitsi silloin jos sä oot oikeasti hyvä pelaamaan, niin sit se ei kelpaa tässä oli tällaista pientä elämän, elämän viisautta. Mutta joo, tota, mitä täältä löytyy? Ura, oho, uraniakin löytyy. Näistä voi varmaan tehdä sitten ydinreaktori jossain vaiheessa ja räjäyttää sen, niin tota, menee koko luolasto aivan pilalle sen jälkeen. Voi ei. Mut jo, mä, tässä, mä en tiedä, mistä tästä on Mä en tiedä oikeasti, mistä sitä löytyy. Ky kyllä sä vois kuvitella, että se jostain täältä löytyisi ihan kätevästikin paikasta, mutta ei ole tullut vielä vastaan. Ja sitten täällä on tää... Ui! Siis tää on aina aina yllättää, että kun tämä Redstone räjähtää tai tiedätkö, menee rikki, niin se, siitä tulee omitusta valoa. Mä en tiedä, mikä juttu se on. Ja sitä mä tiedän, tekeekö näillä, tota, näillä, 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 Blue Shimmering Mushrooms, näitä mitään? Mikä näiden, mikä on ideana on? En sitäkään tiedä, mutta täällä löytyy, täällä löytyy tosi hyvin rautaa. tää rautaa. Tämä vaan varo sitä, ettei mene tosiaan liian, liian alas. tää, aha, tämän taas lagittaa tai bugittaa, kokeillaan se. otetaan, otetaan cobblestonea vaikka tähän näin. Niin. kuten huomaat, aha, mitä ihmettä, Aha, ihan, ihan, mä olin ihan varma, että mä menin. Siis katsokaa, mä yritän mennä tohon, niin se ei anna mennä. Se ei mene ollenkaan. Aha, niin koska to... Joo, joo, no niin. Tää on tää ihmeinen lagi, mistä mä kerroin aikaisemmin, että to, niin blogit, niin välillä la, lagi, niin mitä välillä lagittaa bugittaa sillä, että se pitää heittää uusi blokki, että se tota, ilmestyy ja sen pystyy mainaan pois siitä. En tiedä siis mikä juttu, mutta joo. Otetaan kaikkea, että täältä lähtee messiin, niin voidaan käydä heittämässä sinne arkkuihinkin jossain vaiheessa. Tänne, ei niin kuin, eikö yhtään mobea mikä juttu tällä oikein on? On, on. Vara, varap Skeleton. Varap, miten menee? Ai, oho, oho, joku. Mitä ihmettä? Joku hyökkäs meidän kimppuun. Sinäkö tunnistit, että minä en ole Skeleton? Sinäkö huomasit sen? Voi ei. Voi ei. Oi. El, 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 elä, Kun menkää. Onks tää hyvä vai huono tää? Mä veikkaan tää meidän silver. Ei. Ei. No. Mitä ihmettä? Come on. Mitä hittoa tässä oikein tapahtuu? Miten siis no ensinnäkin, ensinnäkin nuo kiviarmorit on aivan kauheita. Aivan kauheita. Toisekseen, tästä meidän morfista ei ollut mitään hyötyä, koska toi skeletoni ilmeisesti tunnisti, että hetkinen, tää tyyppi ei ole skeleton. Käydään äkkiä sen päälle. Ja sitten vielä kolmanneksi, niin toi meidän miekka oli aivan umpi surkea. Siis ei tehnyt yhtään noihin, tai niinkö... Sitten sit sille ei yhtään mitään. No hei, me ollaan taas täällä. Tota, nyt on operaationa, kerää äkkiä kaikki kamat takaisin ja yritä olla kuolemat. Mä en tiedä, että onnistuuko se, mut kokeillaan. Eli meidän ruumishan näkyy itse tuolla. Ui! Ei! Saanko tältäkin? Siis niinku, meidän ruumis näkyy tuolla, kuten huomaatte. Mut mä en vaan meinaa saada sitä ihan heti tänne talteen. Mene niin Voisiko tää skeletoni räjähtää, tai tää creeperi räjähtää tai jotain? come on hei, come on, come on. Oi noni, mitä me otettiin näin vähän, näin vähän damagea tällä kertaa? En tiedä, mut joo. Meidän ruumis on täällä. Mä en tiedä, miten me saadaan meidän kamat takas. Onks siinä jotain helppoa keinoa? Okay, ota romut, ota romut! Ai teks ah, okay. okay. tää? Ah, okei. Aha, okei. on ihan kiva mori. Eli näköjään jos kuolle, niin tulee tollanen niinkö hauta-arkku tai tollanen. Ja sit sitä kautta saa kampeet takas. Siistii. Mut joo, joo. Mä lähden vähän karkuun. Mä lähden vähän tänne päin. Ihan sen takia, että mä haluan heittää mun kampeet takas. Ja mä, nyt me johonkin turva, turvalliseen paikkaan. Tää ei kyllä ole turvallista nähnytkään tää paikka. Mä menen tähän näin. Joo. Paljon tää siis, paljon tekee? Viis! Viis attack damage! Come on! Siis tässä niinku Compressed Stonehammerissakin on paljon parempi. Tässäkin on siis Party Pickaxessakin on paljon parempi attack damage. Siis tähän... Tää silver miekka, tää on aivan kauhea. Siis tähän on aivan umpi miekka. Miksi Mit? Siis eihän Ei, ei. Siis aivan umpi miekka. Ei ihmekkään sinä niinku ottanut yhtään tuota mitään vahinkoa äsken. Niinku Johan, Johan oikeasti on. Katsotaan mitä kaikkea. Hyvä kun mä katson koko ajan silver oreita toi, niin mä katson koko ajan, että se on joku tyyliin timanttia tai jotain. Se näyttää niinku aika paljon timantille, mutta eipä ollut. Hyvä, kun... Nyt tätä rautaa alkoi vihdoinkin. Tätä rauta alkoi vihdoinkin löytymään täältä sellaiset hyvät määrät. Tätä meillä on varmaan aika iso tarve tälle raudalle, niin se loppuu aika nopeasti kesken. Niin, hei, le tuppa lepakko tänne, tuppa tänne. Tota, siitä oli sanottu, että jos mä, mulla oli sanottu, että tapaan tän, niin mä voin sitten morfautua lepakoksi ja lentää. Mutta mulla oli myös kommentoitu, että joo, sä voit kyllä mennä lepakoksi näin, mutta sä et voi lentää tässä modpackissa. Katsotaan, pitääkö tää paikkansa. Me nyt, nyt, mulla on lepakoita? Joo. Joo, se pitää paikkansa. Me ei voida, me ei voida lentää. Ilmeisestikään. Ainakin mä painelin nappia, niin mitään ei tapahdu. Okei. Okay. Eli se on otettu pois käytöstä tässä modissa, mutta se olisi varmaan, se olisi varmaan ajatellut, että se oli liian helppoa tai liian huijaus, huija, vähän niin huijausta periaatteessa sä voit olla lepakkoa lentää tässä, koska se päästää niin, niin helposti sit eri paikkoihin, mutta joo, ihan ymmärrettävää! What up, bitch? What up? What up? Miten menee? What up? Älä heitä, et kuule, elää kuule heitä! Elää kuule heitä sitä! Elää kuule heitä sitä! Äläkä sinäkin, äläpä, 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 hyökkää päälle, come on, hei! Älä nyt hyökkää päälle, kiitos, Huhu. Uu, tässä olisi ehtii ihminen, ihminen saada sydänkohtauksen, jos toisin kuin teitä vastaan tappelee täällä. Niin oikeasti menkää, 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 menkää nyt, nyt menkää, menkää muualle riehumaan. Mä haluan täällä ihan rauhallisesti, ihan rauhallisesti haluan mainita täällä oreja ja kerryttää varastoja ja rakentaa asioita. Niin heti täällä ollaan murhaamassa ja tekemässä ikäviä asioita. Niin kuin come on, älkää tehkö niin. Stop, don't do it. Järjestää mut inventori tosta. Ja nyt alkaa operaatio, että olisi ihan kiva löytää poiskin täältä. Täältä jossain vaiheessa. Mutta rauta on niin mukavat määrät. Mä tosiaan... oho ho, ho! Mitä, mitä ne on nää näillä? Aha! Vain niin! Joo, tätä rautaa on ihan, on ihan mukavat, mukavat määrät täällä. Siitä on pakko antaa pisteet. Mä en tiedä, kenelle mä ne pisteet. Varmaan modin tekijöille, mutta joo. Vihdoinkin sitä löytyy ihan hyvin, kun jaksaa vaan vähän aikaa käydä mainaamassa. Ja mitäs... Ah. Mä yritän, mä yritän heittää tätä ylimääräistä rompetta pois. Näin. Niin tota... Näin, niin saadaan kerättyä niitä asioita, mitkä tippuu äsken maahan. Joo. Tässä varmaan, tässä pystyy ilmeisesti heittämään joku beaconin tai joku vastaavan, että tota, tietää, tietää niinkö, mistä on tullut tänne mainin dimensionaan. Tässä varmaan näkyy tuosta minimapistikin tuossa oikeassa reunassa, mutta mä oon vähän, tota, vähän kiireellisellä päällä, kuten ehkä huomaatte, tai ei ole ehkä niin, ei pysty niin tarkkaan katselemaan tätä, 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 tätä että mitä tällä tapahtuu. Mä, yritän, mä kerään vielä nää, älä sinä hei. Jompi, älä tuu tänne, please. Älä, älä, älä tuu tänne riehumaan. Mä yritän vähän ottaa näitä oreja lähteä pois täältä, niin saat sitten ihan, ihan rauhassa syödä muita pelaajia, ketkä tänne tulee. Älä nyt ainakaan tänne, hei, älä nyt ainakaan tänne tuu. Riehut sitten, kun mä oon lähtenyt pois, niin sitten alat riehua. Sitten se on ihan sama. Joo, tota, näin. Siitä vähän koulia talta. Oho, siis tätä kelko löytyy ihan kunnolla. Ai että, ai ettien ettekö on hyvä. Nämä muuten nämä cobblestone armorit on aivan umpisurkeat myös siitäkin. Siitäkin pakko, mä mennä tähän. Uhuh, mä, mä, mä en mietin, että mä mennä tähän, voit teleporttaa, kun tuonne, mutta siihen uskas vielä mennä. Hyvä. Hello, oho. Ja se vaan meidän torch, Mut Hei, Emeraldi! Uhu, yes! Mä jätän mun oman pään että mä saan Emeraldi. Yes, onko täällä lisää? Onko tää... oliko vaan yksi Emeraldi? Come on! Ainoastaan yksi Emeraldi. No nyt on taas, Hei, nyt on taas vaihteeksi. Come on. Hei, onko tässä jotain siistiä? Ei, tuossa on romua. joo. Se on hyvä, että jos katsoo tuota minima, minimappia oikealla, niin, niin sit näkyy, että me, tull, me ollaan ilmeisesti tultu niinku täältä, eikö ollakin, joo. Ja sit jos ei meinaa löytää takaisin sinne, mistä me ollaan tultu, niin me voidaan vaan tyyliin mennä tähän, mistä, missä kart, mitä kartta sanoo, niinku tällä hetkellä. Sitten me vaan aletaan mainamaan tälleen alaspäin, niin me varmaan ehkä päästään sinne oikealle suunnille ehkä. En takaa yhtään mitään, mutta sekin selviää ihan kohta. Mä, mä yritän, välttää siis näitä kaikkia näitä oreja, mitä tossa on ihan sen takia, että tota... Joo, no, kattokaa, hei. Kattokaa, hei, olin oikeassa. Uhu, what? Hello, miten, miten sä oot tänne onnistunut pääsemään? Hei, nyt, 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 hus pois. Hus pois. ai, ai, oh, mit! mitä hittoa? Mitä ihmettä? Mitä ihmettä täällä tapahtuu? Seis, mitä hittoa täällä tapahtuu? Oikeastaan on tullut niin miljoona, Oi, mä yritän katsoa, mulla ei mitään romu oreakaan, mulla ei mitään romu oreja, mulla ei mitään koblestoneja, niin mä heitin ne kaikki pois, millä mä voisin blokata tän tien. Niin oi, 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 mene, mene, mene. mene. Missä, mitä nyt tuli niin miljoona kappaletta äsken tänne, mitä ihmettä täällä tapahtuu, Oikos mä olisin mulla, on, mulla on edes, on omenat no ne sentään löytyy, huhu. Vedet on se vähän omena, meillä on HP vähän vähissä. Mutta siis, nyt on ilmeisesti niin joku miljoona kappaletta tonne, niin mitä ihmettä tossa oikein tapahtuu? Mä en, mä en, mä en oikeasti tiedä. Joo, mä tuota otan tästä vähän muutaman näin, muutaman talteen tähän tyyliin, näin, niin, niin, niin tota, saadaan blokattua nämä tiettäältä täältä tarpeen vaaties, koska äsken oli vähän ongelmallista, kun näitä tuli miljoona kappaletta, niin, niin, se oli vähän, Tuu varjehu, tuu, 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 tuu varjehu, mulla sen tämä, tämä, tämä ase toimii, mut joo, no tuli äsken miljoona kappaletta näitä ja noita, niin, niin nyt saa tarvittaessa se koblestoon lokattua tän tien. No niin, no niin, no niin, no niin, haluat saakaan riehua. Häh, kyllä mäkin osaan riehua. Kato, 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 kyllä mä osaan molemmat riehua. vieläkö näistä muuten saa niitä ihmeen, tota, niitä, niitä, niitä lootboxeja tai näitä? Ei ilmeisesti. Täällä on zombi näkö, jossa on hyvin No niin, no no wanna fight me bro, wanna fight me bro. Kato, et pärjää, ai ai ai, ai ai ai. Heitä nää arvit poissa, koska se on varmaan turhaa ylimääräistä. Yes. No niin, tota. Meidän muistakin olisi arkku täällä jossain, niin heitä meidän romut sinne ja katsotaan mikä meidän saalis on tällä kertaa. Eli kaikki nämä ylimääräiset rompeet voi ihan suosialla heittää tonne noin talteen. Talteen tänne arkku. Hei, jos jotain positiivista pitää sanoa tästä hommasta, niin, niin täällä oli näitä skeletoneita, niin niissä niin sai tota. Bone meita, bonea, Sai taas muutama, niin saadaan bone mealia. Oi, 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 ku on jännä. Ai että. Kyllä sille ihan hyvä. Jos tänään niinku haluaa lähteä pitempiin tekemään, niin mä sanoisin, että se olisi aika tärkeetä, että saadaan tehty A, paremmat armorit ja B, joku ihan oikea miekka. Koska tää on aivan, siis kattokaa nyt vielä kerran, 1,6 attack speedi, 5 Attack Damage. Siis tässäkin on 0.8, okei okay, no tää on hitaampi, 0.8 Attack Speedy, mutta siinä on 8 Attack Damage vs 5, mutta tässä on 4 Attack Speedy ja 11 Attack Damage. Siis tämähän olisi ihan, ihan uskomattoman hyvä tuollaiseen niinku tappeluun, tää niinku partipikaksi, mutta tossa olisi just se huono puoli toisaalta, että toi on vaan niin hyvä pikaksi, niin ei sitä halua kuluttaa mihinkään tuollaiseen roskaan. Tai siis niinku johonkin tappeluun tai siinä on niinku mitään järkeä, ei niinku yhtään mitään järkeä. Tämä on ihan hauska, siis tämä on ihan hauska paikka. Mä en vaan ymmärrä, että täällä morf, modilla, niin yhtään mitään, että me voidaan niinku muuntautua joksikin mobiiksi, koska... Niin, mä tekeekö täällä yhtään mitään, kun nää käy meidän kimppuun joka tapauksessa. Mä en siis yrittänyt edes lyödä niitä aluksi tai mitään, en alkanut tappelemaan, mutta sitten tota, ne vaan hyökkää mun päälle, ja siinä, sitten, siinä on oikein auta muuta, kun lähtee riehumaan ja katsoa, että to toivot että ei kuole, niin kuin yhden kerran kävi. Mä en ymmärrä, mitä se skeleton... Nyt nyt, nyt, niinkö... Mä en ymmärrä, mitä se skeletoni silloin aikaisemmin, niin miten se onnistui tota, tota... Tota, miten se onnistui tappaamaan meidät yhdestä silloin? En, en oikeasti tiedä. Nyt, niinkö, nyt me otettiin aika vähän damakeetosta, ei niinkö mitään ongelmaa, mut joo. Täällä on niin, siis tääl on uskomattoman paljon tää romua. Mit, niinkö, mit, mitä, mä mä teen tällä kaikella? Mä en, niinkö, en oikeasti tiedä. Tää, aah, tää, bugittaa taas. Älä nyt hiili, hiili älä bugita. Tää hiiltä me kyllä tarvitaan. Kato, taas tää bugittaa. Come on nyt! Mikä kohta ah, tässä bugi? En. Ah, tuossa. Tässä tai joku. What? Mitä ihmettä? Ah, tuossa, joo. Mä en tiedä, miksi tää, miksi tää tekee tätä. Mutta joo, hyvä tiilet siltä ainakin jos ei mitään muuta. Mä en tiedä, mitä näillä Dimensional Ore näillä. Mä en tiedä, mitä näillä tekee, mutta ne näyttää arvokkaille, niin kai jotain tekee. Sitten täällä on kvartsia ja kaikki, mutta missä on muuten hei, Stone ei oo muuten näkynyt taas vähän aikaan, tai oikeastaan pitkään aikaan. Mä en tiedä, onko mä Stone Umia kertaakaan. Pystyykö sitä saamaan täältä niinku normaali kaivoksesta, vaan mistä niinku saa stoneumia? Kommentoikaa hei, jos jos sä tiedät, mistä saa niin kertokaa mullekin, niin saadaan sille Petrokille syötävääkin jossain vaiheessa. Mikä, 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 ihme, ääni täältä kuuluu? Joku sellainen, ihan kuin tämä vitsi tai joku riehumassa. Ei kai. Oho, täällähän tuo Redstone ihan urakalla vastaa. Ei uskalla mainita kovin paljon alemmas enää, ettei tipu sinne toisen toiseen, toiseen dimensioon. Come on, hei nyt, nyt et yhtään ala ääntä, et niinkö yhtään ala ääntelemään, ääntelemään siellä. Mä en nyt halua alkaa sun kanssa riehumaan. voit heittää potioneita, mitkä on... Hyvin petollisia, myrkyllisiä, aiheuttaa ikäviä asioita, niin älä tee sitä, niin kuin, don't do it! Älä oikeasti, älä oikeasti tee sitä! Joo, Amber Bearing Stone. Tää on niin mikä Mikä modi näitä muuten? Siis mistä modista ne on esimerkiksi nää niinkö, Amber, Amberitsun muu. Ah, no joo. Mä miet, mistä ne oikein on? mulla ei niin mitään hajot, mitä niillä tekee. Mä, jos mä en ihan väärin muista, niin Tomcrafti taas oli sellainen taikamori, että kun sellainen pystyy tekemään, niin taikojen tekemistä ja tehdä niitä. Sano, korjatkaa, ei, kommenteissa, jos mä oon väärässä, mutta ainakin joskus me pelasin jotain modpackia, missä pystyy tekemään taikoja ja pystyy tekemään teleportausta siistiä teleporttausta ja sitten sellaisia niin hyökkäyksiä, niin loitsuja, loihtimaan asioita ja se oli oikein hauskaa. Ja jotain hyvää, jos täällä on täällä Mining Dimensionissa, niin on se, että täällä on, tää on tosi iso. Täällä on tosi paljon näitä valmiita luolastoja ja muita, niin, täällä pystyy, tota, pystyy aika hyvin menemään eteenpäin ja katselemaan, mitä täältä löytyy. Meidän vertoisi siis siihen, että olisi niinku pelkkää, pelkkää, pelkkää kiveä joka paikassa, jolloin meidän pitäisi niinku käytännössä itse niinku mainita. On vaan niinku tyhjää käytännössä mainita ja toivoa, että me löydetään jotain. Niin nämä on paljon kätevä, kätevämpiä niinku luolastot. What? Hiiltä pystyy kräftämään, saat saa tiny goalia. Okei, sehän, sehän, on varsin mielenkiintoista. Tästä muuten saa tehty eikö niin täällä jo stone torchit? Näin. Meillä meillä, meillä, meillä soihdut loppu kesken, mutta eihän se sellainen käy todellakaan. Sellaista ei yhtään katella. Tästä vielä rautaa, niin meillä alkaa ihan hyvin. Oho, no niin! Mä katson, mikä, onks täällä niinku silveriä taas? Mä katson tarkkaan diamond ore. No niin, tää kyllä kelpaa, tää kyllä kelpaa oikein hyvin. Joo, Alkaa pikkuhiljaa taas olemaan näitä oreja sun muita sen verran, että päästään rakentelemaan varmaan uusia, uusia asioitakin täällä pikkuhiljaa eteenpäin. Yksi juttu, mikä mä muuten kiinnosti, oli se, että miten me saatiin, totta kai meillä oli niitä, niitä dolleja, niin miten me saatiin se Guardian, tai mitä se vaatikaan? Hetkinen, katsotaan, Stoneblock, oho, ei, nope, nope, nope. Stoneblock, eli toi, ö, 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 ö. missä se nyt onkaan? Mikä, mikä se oli? Hetkinen, eikö niin, se niin tää, prot... Joo, tämä, tämä. Se vaatii Protectin Dollin, joka vaatii Prismarin Shardin, sitten Glowstone Dustia sitten kalaa. Okay. Prismarin shar... ja kalaa. Okei, Prismarin Shard. no niin, Prismarin Shardia taisi ilmeisesti saada tota... niitä taisi saada, kun Guardianien kanssa. joku jon jon jonkun sellaisen ison möllin kanssa, kun alkaa tappelemaan, niin saanut Prismarin Shardia ilmeisesti. Et niitäkään ei ihan, ihan, heti kannata odottaa, että tulee tältä vastaan, ellei Päätymään jonnekin hyvin vaaralliseen paikka. Mitä skripperin varata? Haluaisit tulla tänne, Tuva? Et sä tänne, et sä, et sä tänne yletä mitenkään. Niin kuin, hei, come on. Sä et niin mitenkään ylöitä tänne, niin jätä, ja, nyt ihan suosilla, suosilla, jätät sen sinne. Ah, okei. Okay. Tota, täällä on ilmeisesti joitakin dolleja, mitä me voidaan tehdä. Tai mä en tiedä, voidaan me tehdä, mutta voisi kuitenkin, että on helpompi tehdä. Katotaas taas. tää tämä, tää, tää, Creeping Dolly dolli tuossa, näin. Se vaatii inksäkkejä, ja sitten se vaatii glowstone dustia, okei, okay, meidän eli niin päästä tai jonnekin, tota, jonnekin vastaavaan paikkaan, mistä saa nuita. Mä en edes tiedä, että et, onko tässä stone blogissa loppujen netheri olemassakaan, eli jos ei ole netheri olemassa, niin sitten nämä modit niin, antaa jollakin tavalla niin, hommata noita tiettyjä asioita, niin pitää vaan tehdä, niitä, tehdä niitä koneita, jotka muuttaa oreja toiseksi oreiksi ja toivoa parasta, mutta Joo, tässä on vielä niin, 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 paljon opittavaa meikäläiselläkin tässä, että mitä tässä voi tehdä, saa, nyt nähdä, kuinka nopeita me siinä, siinä onnistutaan. Ja yksi juttu, mitä on tosiaan paljon sanottu ja minkä mä itsekin taisin lukea jostain, että jos, tota, jos tota, tässä tosiaan niin, niin, menee ylöspäin, niinkö menee ylös, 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 niin kuin, niin kuin, niin kuin, silloin kun me tullaan tänne niin kuin Mind dimensionaan, eli vaan hakkaa ylös, tekee tikkaat sinne, niin me päästään endiin, ja sielläkin löytyy sitten ne kaikki omat, omat juttunsa. Mutta joo, päästään, päästään endiin, jos mennään tarpeeksi ylös, ja se pitää pitää mielessä, aha, täällä halko löytyy lisää emeraldia. Mä en tiedä, tehdä, kun teette, kun fortune tai joku, mitä Aha! Mi Oho, mitä? Oi, nyt on kyllä sen verran, nyt on kyllä sen verran pahan näköistä, että mun on pakko käyttää. Joo, huh. Oli ihan, ihan pakko käyttää tuota tätä pikakseja tähän tappelemiseen, kun toi oikeasti oli ihan jäätävän nopea ja mä menisin kuolla sinne. Joo. Eiköhän me ollaan niinku ihan tarpeeksi mainittu tällä kertaa, niin etsitään meidän tie pois täältä, jos mä vielä löydän sen, niin äkkiä tota, tuli, tuli äkkiä mieleen, että tarvitaan lisää lisää soihtuen aika aika se, mutta eihän niitä tietenkään löydy. No, ei saata tota, jostain, jostain, eteenpäin. Toivotaan, että me löydetään joku paikka, missä me ollaan käyty. Tästä. Oisko tässä joku sellainen? Oi! What? Aha, mä miten täällä kuuluu zombin ääni? Tässä mä tajusin hetken, lähti meistä se ääni. Me tiputtiin alas, kun me ollaan tosiaan zombin ja Tota, yritän taas löytää takaisin tänne, tänne, mikä nyt ikinä tää mesta onkaan, missä me ollaan tultu tänne näin. Tää on hyvä, kun täällä on varmaan joskin osa niin miljoona, miljoona, reittiä takaisin tänne, tänne, alkuperäiseen paikkaan, kun mä en ikinä muista, mistä mä oon niin tänne tullut, niin, niin mä vaan niin mainaan uuden, uuden, reitin tänne aina takaisin näin. Mut joo, mennään taas tänne, tähän tyyliin, yes, etitään arkku, missä on nyt lähi Arkku jossain täällä on, joo, siinä on arkku, ja heitetään meidän rompeet tänne, järjestellään ja katsotaan, että mitäs kaikkea meillä tosiaan tarttukaan matkaan tänään täältä, mm, joo. Näin, oisko siinä kaikki? Aika lailla, joo. Aika hyvin, me saatiin Iron Orea melkein stackiin, me saatiin silveri, no näitä ei paljon, 10 kultaa, 12 silveriä, 3 timanttia, sekä ei paljon 4 emeraldia. miten me saatiin enemmän emeraldia kuin timantti? Kuitenkin timantteja tulee niinku useammassa sellaisessa blokissa monesti, kun taas emeraldia on vaan yksi blokki ollut tähän asti kaikkialla, missä mä oon käynyt en tiedä. Sitä. näitä kaikki höpöoreja tulee kuin paljon, niin niistä pääsee ehkä rakentamaan jossain vaiheessa sit jotain. Saa nähdä, jää nähtäväksi. Hei, tää on hyvä tää video. Toivottavasti piditte. Jos piditte, heittäkää tykkäystä ihmeessä tälle videolle. Heittäkää kommenttia sinne videon alapuolelle, kommentti lootaan, jos tuli kommentteja, vinkkejä, mitä tahansa mieleen. Ja jos te mun kanava vielä tilanneet, niin pistäkää missä tilaukseen siitä tilaa napistaa. Ja pysytte perille mun uusta videoista, sitä mukaan, kun kanavalle tulee. Joo, hei! Mä oon tarpeeksi jälleen kerran, joten me nähdään ensi videon parissa pidemmittä puheita. Se on Glyffi. Moi!